ja näköjään osaa muidenkin maiden postit tehdä vaikka minkä näköisiä töppäryitä. Tämmönen paketti tuli Kiinasta, tilasin, ja tässä oli semmoinen Action kamera. Ei sitä mitään, siitä tulee erikseen sitten juttua, mutta alkuperäinen lähetystunnus on tuommoinen, jolla se on lähtenyt liikenteeseen. Ja sitten tästä on kaikki osoitetiedot hävinnyt matkalla, en tiedä minne. Tuommoinen lappu siihen on ilmestynyt, mikä sanoo, että mitä siinä nyt lukee. Jokainen osaa lukea, eli jonkun artiklan mukaisesti ei ole EU-maissa tuo kunnolla tämä pakettihomma nyt mennyt. Ja sitten nämä Eestissä olivat ratkaisseet asian tällä tavalla. Ne on laittanut siellä uuden lähetys. Siinä on ihan tiedot oikein. Eli ne on siellä varmaan irronnut tuo lappu, näin minä olen käsittänyt. Sitten tässä on Eestin lähetystunnus, tuo RS, mitä tuo nyt on sitten. Ja nyt sitten tämä meni Tullin selvitykseen vielä tämä paketti. Ja Tullista sitten tulee pyyntö, että voisiko selvittää, että mitä tämä koskee. Ja se tuli tällä Eestin lähetystunnuksella. Eihän mulla missään seurannassa ole tämmöistä ollut. Ei IP:ssä ei näkynyt lähettäjän kohdalla mitään. Onneksi näitä nyt oli vain yksi tämmöinen paketti tällä kertaa, jotka oli täsmäs niin kuin, että se nyt saattaisi tullihaaviin jäädä, että siitä joutuu verot maksamaan. Siis ei mitään luvatonta suinkaan, vaan sen verran arvokas tavara, että siitä piti maksaa sitten vielä veroa. No mielellänihän minä sen maksan, kun jäi vielä halvemmaksi kuin Suomesta hommattuna. No, täällä on tämä alkuperäinen lähetystunnus, joka löytyy täältäkin, tästä. Tämä tunnus, mutta se tuli tuolla Eestin tunnuksella sitten tiedot mulle. Ja kyllähän siinä oli vähän miettiminen, että mitä asia koskee, ja soittelin Tulliin sitten. Siellä älyttömän hyvän palvelun sai kyllä. Hirveän pitkä jonotusaika, niin nehän soitti takaisin sitten kun vaan valitsi semmoisen toiminnon sieltä heidän puhelinvastaajastaan, että soittavat takaisin, ja soittivatkin, ja melko pian. Niin, no siinä sitten Tullirouvan kanssa mietittiin, että tehdään vaan selvitys siitä kamerasta ja sitten reklamoja, jos se ei olekaan se. Mutta sehän nyt sattui olemaan sitten se Action kamerasetti. Nyt pitäisi vielä jotain Actionia saa. Mutta tämmöistä saattaa sattua ihan tiioksi teillekin, että nämä saattaa tulla ihan minkälaisilla tahansa tunnuksilla. Ei välttämättä se lähetystunnus ole. Iso vaivahan tuossa ei olisi ollut tyrkätä myöskin tätä alkuperäistä Kiinan lähetystunnusta, koska se on tässäkin. Mutta eihän ne sitten taas sitä älynnettää. Aika jännä on. Mutta pääasia, että tavara on perillä ja värkki on vielä ihan hyvän oloinenkin. En nyt näytäkään sen enempää sitä teille, mutta tämmöiset tällä kertaa oli Jonetsilla informointiasiat sinne teille päin. Ja mulla on tänään nytten joulusiivouspäivä, täällä on lauantai, ja siivotaan tässä
joulutunnelma tänne Jonetsille. Juu, mutta näihin tunnelmiin minä nyt päätän tämän raporttini täältä tähän ja toivottelen oikein mukavaa viikonloppua kaikille. Tai viikkoa, milloin nyt satut sitten katsomaankin, niin ihan sitä aikaa. Joo. Siinä oli se osoite, siihen saa laittaa joululahjoja tulemaan. Näitte sen. Minä näytän vielä tuossa tuo osoitteen, niin pistäköhän tulemaan joululahjoja Jonetsille. Hehe. Ja kortteja, kirjeitä. Niin minä koitan muistaa teitä. Hei hei!